Nyt on ollut rytmihäiriö kunnossa, että kai tässä toi ressi ja kaikki vähän helpottaa, kun tuossa on nyt ollut sitä kämpän myyntiä ja ostoa ja kaiken näköistä ja toi projekti ja sun muuta, niin on vähän taas liikaa muuttujia. No munhan painonpudotuksen ideaali tiputtaa mahdollisimman nopeeta kaikki läskit. Ilmeisesti jossain kohtaa sain sen tatsin, että mä lähdin aina käymään lenkillä ja söin vain rahkaa ja ituja. Ja kyllä se sitten lähti tippumaan.